Tervetuloa tutustumaan Ahmakojuihin. Mä oon Peltomäen Kaisa ja tällä videolla jatketaan Finnaturen kojuihin tutustumissarjaa. Me oon aikaisemmin käyty katsomassa jo, että minkälaisia on teerikojut ja minkälaisia on suokukkakojut. Ja tällä videolla sitten tutustutaan Finnaturen suosittelemiin ahmakojuihin. Mulla on tarkoitus näillä videoilla näyttää se, että minkälaista kojuille on mennä, miltä kojut näyttää sisältäpäin ja ennen kaikkea se, että minkälainen maisema sieltä kojun ikkunasta avautuu. Että jos sä oot kiinnostunut varaamaan kojua, niin sä jo etukäteen tietäisit, että miltä kojut näyttää ja olisi helpompi aina sitten lähteä kojuille, kun tietää minne on menossa. Suomessa ahmoja voi kuvata useammalla paikalla, mutta vain muutama paikka on oikeasti erikoistunut ahmoihin. Tällä Kainuussa sijaitsevalla paikalla ahmoja on ruokittu jo vuosia, vaikka paikka on vähän tuntemattomampi valokuvaajille. Kojuille kävelymatkaa tulee noin 700 metriä autoilta. Kojuille vie vanha tienpohja, joten kävelymatka on helppo. Mukaan kannattaa ottaa vettä ja evästä yötä varten sekä vähän lämmintä vaatetta. Kojuissa on kynttilälämmitys, joka pitää ikkunat huurteettomina. Kojuun mahtuu väljästi yksi ihminen, mukavasti kaksi tuttua kaveria. Oikeanpuoleisen patjan voi nostaa lattialle, joten kaksi ihmistä mahtuu nukkumaan, toinen lattialla, toinen laverilla. Kojusta löytyy tyynyjä sekä makuupusseja. Omat jalustanpäät kiinnitetään crownpodeihin ja objektiivit viedään kuvauspusseista ulos. Objektiivin vaihtamista kesken kuvaussession ei suositella. Kojusta löytyy kolme kuvauspaikkaa, eli jos jäät kojun kaverin kanssa, vain toiselle on kaksi kuvauspaikkaa. Kojun eteisestä löytyy vessa. Kuvauspussien yläpuolella on pienet ikkunat, joista näkyy kuvauspaikalle. Tämän paikan erikoisuus on kuvakulma. Kojut on sijoitettu kallioiden viereen matalammalle ja ruokinta tapahtuu kallioilla ylempänä, joten pääsemme aivan silmän tasosta kuvaamaan ahmoja, toisin kuin monella muulla paikalla. Kallioiden lisäksi paikalta löytyy kiipeilupuita sekä kallioiden vierestä myös vihreämpää kasvillisuutta, missä ahmat liikkuvat. Paikan erikoisuus on myös emä, jolla on useampana vuonna ollut 4 poikasta. Vilinä ja vilskettä siis riittää, kun poikaset ovat liikkeellä. Ahma on yöaktiivinen eläin, joten parasta kuvausaikaa on kesä. Syksyllä yöt pimeenevät, mutta ahmat kyllä käyvät myös iltaisin. Kojuille suosittelemme erilaisia zoom-objektiiveja, koska ahmat liikkuvat vilkkaasti ympäri alueen. Jos siis ahmakuvaus kiinnostaa, kannattaa olla yhteydessä Finnaturen toimistolle info@finnature.fi.